Hyvää huomenta. Kello on 8.35 keskiviikko aamuna. Mä tulin tähän Petäjäveen kirkonkylän koululle. Tässä alkaa 9:00 unelmien koulupäivätapahtuma. Meidät pyydettiin tähän näyttämään vähän kilpuria ja kertomaan vähän meistä ja näin poispäin. Ainoa vaan, että tossa alkaa niinkö pyöreästi 25 minuutin päästä tapahtuma täällä ja Joonasta eikä autoa eikä yhtään mitään näy vielä missään, että eiköhän ne toivon mukaan kohtaalla tulee. Et Joonas kävi eilen tähän laittamassa teltoja pystyyn, mutta ei mitään. Lähdetään katsoa millainen päivä tulee. Huomenta. Huomenta, huomenta. Aika kerkesin säikähtää, että onko se nukkunut pommi? Ei. On ihan pikkusen vielä tätä tavaraa kuitenkin täällä. Niin, siitä vaan kato, tosta repääsee muksu vampaperäisellä numerossa. Mä oon kuule ollut koulun diskossa muutaman kerran järjestäjänä, niin tää on tuttua homma. Homma. Kyllä. Meillä on täällä päivä lähtenyt hurise. Ihan hyvin, säkin oot ollut vissiin toisen kameran takana tässä. Joo, mä oon ollut tuolla Polaroidilla ottamassa vähän kuvia näille. Joo, yhteiskuvia lapsille. Kyllä. On ollut hyvää möhinä. On. Reippaita nuoria miehiä ja tyttöjä. Kyllä, kyllä. Meillä alkaa päivä olla Petäjäveen koululla purkissa. Joo, tässä oli semmonen aika nopea 3-tuntinen. Oikeesti meni aika tosi äkkiä. Tässä oli niinku lapsia ihan taitavasti varmaan joku 200 kappaletta. Kaikki arvonnat meni ihan hienosti ja muksut pääs kyytiin ja jaettiin vähän kuvia ja hyvää mieltä. Ja mahdollisesti saatiin vielä yksi uusi yhteistyökumppanikin tällä reissulla nyt ja siitä sitten myöhemmin vähän lisää. Nyt täytyy kyllä lähteä vähän syömään, ei ole kerennyt syömään aamupalaa ja tässä auringonpahteessa kun on muksuilla jakanut ilosta mieltä, niin alkaa vähän kurnimaan, mutta kyllä. Auto on nyt kyyissä tuolla ja pistetään vähän telttaa kasaan ja lähdetään sitten kohti Puuppolaa. Kyllä. Päivä meni kaikin puolin pirun nappi. Joo, kyllä. Et ei ole kyllä mitään valittamista. Että meillä loppu kortit ja niin, fanikortit loppu kesken, mutta se on siinä mielessä hyvä, että Ei hirveen moni jäänyt ilman, että oltiin kyllä hyvin varauduttuja ja samoin myös niin kuin noista kaikista arvontajutuistakin, että ihan kivasti meni kyllä, että kyllä. Ei valittamista. Ei mitään, laitetaan kamppeet kasaan ja lähdetään syömään. Kyllä, Petäjäveen lapsille iso kiitos ja myös opettajille ja tuossa kävi vähän kyllä päiväkodin väkeäkin ja näin, että kaikki meni kyllä ihan jees. Jes. Täällä on Jorki Keinu hommissa. Keinu hommissa Innan kanssa. Kyllä. Mihin me lähdetään tässä jaksossa? Tässä jaksossa me lähdetään Himokselle Drift SM Media Mayhemille. Himoksen kyllä. Suuntaan tosiaan ja lähdetään sinne Ruopi. Siellä on melkoiset möhinät luvassa. Siellä pitäisi olla möhinää ja Demekkikuskeista ainakin Rintanen on paikalla ja Black Smokin Teemu. Kyllä. Ja on muutenkin, no suuri osa SM-kuskeista varmasti on siellä ja yleisö on ja helikopterikyyditystä ja kaikkea mahdollista möhinää. Kyllä. Niin, lähdetään sinne. Lähdetään sinne kattelemaan, mutta ennen sitä vaihdetaan vähän ölskää koneeseen ja joo, autossa pitää, auto ihan kunnossa, kaiken puoli. Ei ole mitään isompaa siinä, mutta pitää vaihtaa sinne ölskät vaan ja katsoa ihan semmonen peruspulttitsekki, että kaikki on niinku reilassa ja sitten nokko kohti Himosta sen jälkeen. Pistää aamusoolit eka moottori. Kyllä, lähdetään vähän rassaille. Lähdetään rassaille. Ei paljon näy laakereita meidän moottoreista. Ei tosi. Laakerit on siellä, mistä etten kuulu olla. Jep. Ei oo menaa.
Ei meinaa syöttää pataa enää laakereita. Ei tosi. Tällä autolla on ajettu 100 rengasta tällä hetkellä. Niinku yli. Ja ollaan vaihtu pelkkiä öljyä. Käytän tosiaan tää Amazonin litkua nykyisin. Ja moottori on tehty päivitykset ja tää toimii. Aukostaan vielä niinku joka öljynvaiheessa niin öljyn filtteri ja aina aukostaan sekin ja katsotaan, että mitä sieltäkin löytyy, mutta tähän mennessä ei ole löytynyt vielä. Mä oon nyt aukossut 4 filtteriä vai 3 niin kuin tälle vuoteen, niin kaikki on ollut ihan mintissä. Eiköhän se on nytkin. Eiköhän se on nytkin. Mulla on muuten perse ihan märkänä, että mä olin siinä keinossa. Oli meinaa kuivakeinu se. Oli meinaa kuivakeinu se, mutta se oli keinua. Jahaa. No niin, öljynfiltteri on teurastettu niin sanotusti ja sitten vielä leväytetään virsikirja tänne ja tää on muuten itse asiassa, tää on sisäpuoli eli tää on se puhas puoli ja tää on se minne kaikki basketti sitten tulisi, jos sitä tulee. Tää on ihan minttilässä. Minttilässä kyllä, mutta mikä tää on? Tää on ihan niinku tästä silikoonia. Mutta yhtään laakeria ei ollut tai mitään metallihilppoa tai yhtään mitään? Ei yhtään mitään. Et niinku siis tosi siistissä kunnossa kokonaan. Eikä niinku minkäännäköistä metallikulumaa ei näy niinku tämän mukaan täällä missään. Että, kyllä. Et moottori on mintissä ja Amsoil öljykin toimii. Kyllä. Hyvä. Ja katsotaan vielä nämä venttiilivälykset. Joo, tsekataan ne vielä. Katsotaan vielä pakoventtiilit, onko ne lähtenyt muuttumaan vai onko ne meillä ihan kondiksessa. Hetkonen, eiks meidän pitänyt vaihtaa vaan öljyt ja lähteä vetämään? Ilmeisesti piti joo. Mikä homma? Taas nopee venttiilivälytsekki ja vakopuoli on taas kiristynyt. Et vakopuolella venttiilivälykset oli tosiaan säädetty 30 ja nyt tiukemmat on 15. Ja nyt sit säädetään venttiilivälykset, niin kuin mitä viime jaksossa sanottiin, että ei tehdä niin, että säädetään vaan venttiilivälykset tiukemmalle. Mä viimeksi käytettiin kansi kokonaan, niin koneesta mulla vaihtiin kaikki venttiilit, koska epäiltiin, että ne on ehkä venynyt ne venttiilit. Jep. Mutta nyt sit katsotaan. Nyt menee joko paskaksi vehkeet. Jos venttiili on venynyt, niin se venttiilihän jos se jatkaa venymistä, niin sehän menee poikki. Mm. Tai jos se seeti on vaan asettunut sinne paremmin, koska ne tuovat venttiilit, koska epäilys voi olla myös se, että jos se venttiili on, niin kuin seeti on ollut vähän niin kuin huono periaatteessa, että se ei vaikka istunut ihan täydellisesti sille venttiilille, että se ei hiottu vaikka tahnalla ja kaikella mahdollisella niin kuin minttiin, niin silloinhan se asettuu tuossa itsestään ja silloinhan se välys niin kuin tiukkenee. Niin. Nyt kun on torstai ja huomenna pitää olla himoksella ajamassa, niin tehdään näin. Ja toivotaan, että se on siitä, että se venttiili on asettunut, eikä siitä, että venttiili on venynyt. Jep. Mutta jos meillä menee vehkeet paskaksi himoksella, niin ei tarvitse paljon miettiä, mistä se johtuu. Niin, kyllä. Näin käy ammattimieheltä. Nopeasti ja sujuvasti. Todella sujuvasti. Tää on sellaista möhinää, että mun puhelinkin ehdottaa taksi valopilkku, että ennakkotilaa taksi. Helpottaako se tekemistä? Pitäisikö Tiilikalle tilata taksi? Tosiaan. Helpottus tekemistä. No just näin. Onko meillä uusi spotteri täällä? Joo, Miki on meidän uusi spotteri. Ja tuleva kuljettaja sitten. Päästä ajamaan kuli kakkosjaskalla. Niin, jipi, mennään katsomaan. Tällä kertaa katsotaan, kun isi ajaa. Ai saatana, kun oli lämmin. Joku piuhatissa. Oh. Joo, tuo on vähän huono kyllä tuolla välissä. Oh, tavallaan. Tuo on huono tuolla johto välissä. Johto kiinni tuolla. Minkä se on? Mitä? Niin. Mikä piuha tuo? Kuka se on? Pohjavalo. Joo. Niin. Ei luonnoksi tarvitse. Vetäis tuon pilttuille, vetää vähän nippusteet. No niin, päämekanikko on paikalla vähän tutki, että mikä chaserissa on. Mitä Mikkelson sanoo?
paukkuja rätis erikoisesti. No niin poika, tää mennä sulaa heti jotain. Siinä ne on nyt. Nopeet flyykelit. Tulkaa hakeen tarroja. Noita meinaan löy. Mikä se on? No on peli. Mikä se on? No se on peli. Mikä peli se on? No vaikka palapeli. Palapeli. No onpa palapeli voi. No niin. Siis tää on pelien peli mun mielestä tää vähän. Pelyä johonks. On peli. No niin, on peli. Mihin se me Joona laitetaan tää? Haa. Sanoppa se kun hyvä vaikka. Tohon. Tos. Tohon mattu just. Voin sanoa, että Demakeissa Ruotsissa ollaan vähintään podiumilla, kun on tämmönen tarra. On kyllä, muuten peli. Kyllä, juu. Vai mitä, munkki? On peli. Ai ai ai, ei musta tarjoilija kääntöä. Huomaa, ettei oo käynyt ravintolakoulua tämän kohdalla. Käännät sitä silleen niinku pyörittäis korkkia. Noin! Nyt! Oh. Joo, mä suotan. On mitään hyötyä. Mutta aina pystyy jotenkin opettaa tää kaveri, ihan sama mikä asia. Kyllä. Katsotaan mitä tikku sanoo nyt. Tarjoliko sä tälleen sitä kyllä? No meleikin. Tyyliset kullakin. Tei puoleva. Ajaa vaan sumputin, no just tällä niinku kytti mun juulle. Toki mä olin kyllä niinku luissa, mutta niinku niin sumputin siinä itse siinä chaseissa. Joo. Heti ihan vitulleen pamoutu, että mistä? Mikä se voi olla? Sitten mä niinku tajusin vaan, että se ilmoitin. No, mä lähdin niin paljon peräänkin vielä, tiedätkö, että saatte kaulaa siinä. Savu oli varmaan vitulli. No, aika paljon siinä oli. Joo. Mutta kyllä ne näki vielä. Auto vittu, varmaan moottorista kaikki halvaa. Ei, sillä meni tolotta poikki. Siis ihan aika paha. Jos joku on varma, niin aina kun pellolla rodalla, niin tapahtuu. Ja muuten tapahtuu. Missä koko eturengas, tai millä mä ajelen sun tuohon panteeseen periaatteessa. Että... Niin mä oon keskellä tappaa, niin mä ajattelin. Kamperi mennyt ainakin ihan tuonne tappiin. Nyt näkyy missä liikkuu, se on tossa. Onko yli kylien peli? Tässä on kaksi vauvaa. Minä ja Inna. Jep.
Jukkisvauva. Minä olen sitä vauva ja Inna on vauva. Ei vaan, sä oot jokulle iso tyttö. Peltola veti tuolla vehkeet ihan niinku oikeesti hajalle ja se kysyi multa äsken, tuutteko talkoisiin. Kyllähän mä tuun, mutta en mä mitään osaa tehdä. Mä ajan tätä autoa pois, niin ilman ramppeja. Joo. Tässä on tulos, kun putki vähän laittaa autoa. Niin, niin. Joo, joo. Ihan oikeesti meidän pitää siirtyä kohta, niin kuin Rovanperä sanoo, tuohon jokkikseen. Ihan oikeesti. Joo. No niin, Tiili. Tää on vähän niinku munkin pää. Se on aika monessa palapelissä. Sitä joutuu muuten jonkun verran kasaamaan tää kaverin päälle. Muutama tunti eteenpäin, niin ollaan vielä enemmän. Onko musiikki sen tyyppi? Joo, muuten todella minkä. Sitten otetaan pikkusen lämmöstä. Pojat otti tästä pöytälaatikon, eli pöntisen vanhasta bussista teipit pois, niin lähti flyygeli pinnasta. On meinaa. On meinaa, joo. Hyvin on tehty pois. Vaan liian hyvät teipit. Mä veikkaan liian hyvät teipit. Tässä on hyvin toi sininen väri näihin teippeihin. Kyllä. Te sopi sitten niinku tohon. Tää on kyllä sama väri. Onko siinä? Tää on jo. Aika lähellä. Toisaalta eihän meistä mitään muuta olisi kuin tuolla lattialla. Tiilikasta varsinkaan. Tiilikka olisi hyvä tähän matoksi. Niin. Kyllä. Kun kahtoo tää äijään. Sävy. Väri. On me heinää. Teiri leikkimään. Niin se vähän oli. Oli siinä vähän. Sä olit se kissaa, Jarkko Eikä ollut. Mm. No niin, mä katoin. Niin, etkö sä sanonut tänään, että Jarkko ei tykkää kissoista? Niin, eikä tykkää. Ainakaan siinä. Mut mä tykkään ojatalosta. Siinä on se ero. Niin, no, niin siinä on se ero. Mä etin semmosen tiimin, kuka tykkää kissoista, mä mesiin. Spinrifti ne tykkää. Mä tykkään. Mä mesin. No niin. Vaan vaateet vaikka. Jep, heti. Niin ja huomenna on pääpäivä. Silloin ajetaan vehke paska. Sun on meni. Niin on 2 viikkoa aikaa korjata. Oo, hyvin on. Ja SM vielä. Niin, on joo. Niin tälläkin on vielä eri kuva. Miten meni päivä? Silleen tiivistettynä. Päivä meni ihan hyvin. Ei ollut mitään muuta kuin ei mennyt kuin perään vähän paskaksi ja olla vähän paskaksi ja etulokaari vähän ja keula itse meni aika pahasti paskaksi tarkkoilla. Niin täytyy. Ei, mutta toisaalta meillä ei käytännössä mennyt mitään paskaksi, kun verrataan tuohon Peltolan Teemuun. Sillä meni kaikki. Pelkkää flyygeliä. Nopeet flyygelit. Ei vaan hyvin meni päivä. Kyllä. Huomenna jatketaan. Huomenna jatketaan, joo. Mä voin hyvin. Herkästi sanas banaaniksi. Oota, hetki. On se lähellä. On se liki, joo.
Tää sen verran se jätit löysää. Niin. Vähän jätin löysää. Sä epäröit. Älä poka epäröit. Älä epäröit. Löysä liian pikkulekaan. Oh, vittu se on. Epäröit taas epäröit. Oli. Tää tahtoi katseesta tää epäröit. Joo. Kyllä se ottaa. Pepsi-tillikko kiinni. Pepsi-tillikko kiinni. Tärähtää maa. Ei saa epäröit. Ei saa epäröit oikeesti. Ei saa epäröit yhtä. Tärähtää ihan vitu. Ei muuten ei tärää. Tuo on ranteeseen, kun osuu, niin lähtee. Onko menee ohi? Ei se mene. Sehän sinä on. Tässä huomaa miehen ja pojan ero. Laita nuo väliin, niin se ehkä vähän vaimentaa. En minä tarvi mitään. Antaa syöttää vaan peltolahti. Munkin menee tältä puolta pitämään kiinni, eikä tolle. On. Niin. Pidät seuraavan kerran näin kiinni tästä tälle. Niin vittu varmaan potkii vittu. Seuraavan kerran vittu Teemu löi sua tulla. Kyllä. Tää on kyllä heti kun kaupungin työ. Yksi tekee ja 17 kaappuu. Ei ole. Mä lähtin linkin kanssa painihin tuonne, niin kaksi lähtee pois. Ihan naksu. Ihan naksu. Menisikö ton liikaa jo? Hyvää tapaa. Menikö liikaa? Se on toinen päivä startannut käyntiin. Ja nyt on aamu ja... Tää on päivä ja ruvetaan just istutaan niin ajelemaan tässä. Ja ohjaaja Kous pietty, täällä on leikkimielisiä kisoja aika paljon ja sitä ajetaan top 16 kaavio. Ja top 16 kaaviokin on kumpa leikkimielinen, mutta on jaossa tonnin potti, niin sitä nyt on naureskeli, että onko se siitä leikkimielinen vai ei. Mutta, yeah. Mutta tota, niin, joka tapauksessa niin ihan mukava päivä tulossa ja keli. Aivan timantti. Jep, aivan näin. Ja tota, rata on tosiaan aika pieni ja tommonen tekninen, mutta välillä rata pitää olla semmosia, että kaikki pitää osata ajaa. Ja... Jep. Toivotaan, että auto toimii koko päivä hienosti ja saadaan vielä lisää ajoa. Kyllä. Ei muuta kuin lähdetään ruopiin ja katsotaan miten menee. Nyt näin tehdään. Siellä olisi kyllä mun mielestä vähän siellä kutkuttava ylhäälle tarjolla ajatella, mutta kyllä siellä siellä pidetään oikein palaveria tällä hetkellä, mihinkä kannattaa mennä. Mikä on Spotterin mielipide? En mä voi paljastaa sitä, se on ihan salainen suunnitelma. Ai että. Katsotaan, onko Jylhä mies vai taktikoija. Jarkko, mihinkä kohtaa laitetaan? Siellä on, kyllä mä tiedän, mihinkä sun taktisesti kannattaisi mennä, mutta haluatko olla nössö? Kiva olla nössö, kaveri, sä tää ollenkaan. Joku pitää tätäkin showta yllä. No, mutta voidaan me tehdä niin, Jarkko, kun sä soitit mulle suuta. Niin mä laitan itteni tonne, mutta aina kun mä oon ajamassa kilpaa, niin sä oot tuolla tornissa juontaas. Käy. Niin, hyvä. Laita mut sinne jonnekin. Se vähän tuottaa ongelmaa. Saat laittaa ihan mihinkä haluat mut. Mihinkä me laitetaan sut? Kysypä saatu spotterilta, se muistii sen paremmin. No niin, katsotaas, minne mennään. Mä muistan, selvä. Mennään siihen Villen alapuolelle. Kolmas pari ja liidi ensin. Siihen kolmas pari. Ai niin, ihan te mietitte tätä näinkin päin, että liidi ensin. Ei se välttämättä mene niin, tää sekoitetaan vielä vähän sen. Thank you.
kääntää silleen pystyyn. Ajattelin sitten työllistää Vekeverksiin ihan urakalla taas. Joo. Lähti renkaasta pinta tuolla takana ja hipsasin vähän tohon seinään. Toki siis silleen, että ei taas siis inkaarissa enää varmaan mitään rattia, kun tuossa samassa asennossa, mutta kuuluu tämmönen ääni jossain välissä. Mä kysyin, että menikö perään rikki, niin mä olin, ei näy mitään, mutta ei käynytkään kovin pahasti, mutta niinku kesken vähän murtu. Kyllä. Niin. Ennen meni etupuskuria ja mitä niin. Vekeverk hoitaa nää kuituhommat. Suosittelen muuten, jos tarvitte lasikuitupartsia, oli mitä tahansa, niin etupuskuria mitä tahansa tämmösiä, niin Vekeverk osaa kyllä tehdä kuituhommat. Kyllä. Se hoitaa mitä vaan kustomina käytä. Niin, kustomina ja sitten sillä on muotteikin monen vehkeesi mun käsittääkseni. Kyllä. Ei muuta kuin sinne yhteyttä. Jos menee kuituja paskiksi, niin se saa korjata niitäkin. Kyllä. Joo. Sit jos haluatte, että joku korjaa lasikuituosia, niin älkää soittako Tiilikalle. Hei, tuus katso miten hieno linja! Mä tää Tiilikka vaan on korjannut yhtään lasikuituosaa täällä. Meinaa peli! No, kuka on päästänyt Tiilikan korjaa lasikuituosia? Meikälä tekee mitään vaan paremmin kuin kukaan muu täällä. Tuostakin voi olla toki montaa mieltä. Näytähän nyt miten saa porat sen reijän. Joo. Kyllä sillä porakone pysyy kädessä. No niin Tiilikka, tässä on mennyt joku puoli tuntia. Joko alkas olla? No siinä on yksi X, niin eikö se kolmella X pääse jatkoon? No, periaatteessa. Kyllä. Ainakin jos jotain talenttia katsotaan. Mä oon aikamoinen talentti. Tavallaan. Palataan taas tunnin päästä. Yhden homman tää Tiilikka vaatii vielä. No. Tropunaa, niin. Kun sä et kumminkaan osaa tätä tehdä, niin tää korjaa vähän sun jälki. No niin, nyt on tulossa jalkapallokilpailu seuraavaksi. Tässä vetää jalkapallojokin tommoseen maalireikään, mutta ei mitään käsitystä, miten se vetää. Se on jumppapallo eikä mikään jalkapallo. Jumppapallo pitää mennä tommoseen maaliin ja ei mitään käsitystä miten se pitää ajaa, mutta immonen sanoo, että se kertoo mulle kohteen. Mä rupasin tässä niinku yhtäkkiä futismanageriksi. Jarkko kuulemma lähtee hakemaan mulle kravaatin vielä kaulaan, mä en saa vettyä sen sit oikein. Kyllä. Ja pahimmassa tapauksessa revin pelihousu. Joo joo. Uusi kappaletta. Kukkia muutaman nippusiteen laittanut tän reissuun. Oo. On laittanut. Sitten mennään kuskin esittelyyn. Ottanut yhtään, mutta kysy Teemulta. Eka kerran kun laitettiin 90 kulmaa, niin siellä alkoi pelottaa. Ensimmäinen autona Ville Kaukonen. Seuraavana Jarkko Jylhä. Sitten Toni Ojanalo. Ja täältä muuttaa ihan rohkeasti vaan kaikki. Täältä lämmittää. Avuttakaa!
Sitä mentiin finaaliin. Joo, nyt ollaan finaalissa. Härmä putos ja sitten toi Ojatalo just äsken. Ja tota, niin, nyt on sitten finaali tuo suoraan, että kun ollaan ykkönen ja kakkonen, mutta voittaa me lähdetään hakemaan. Ja vastas todennäköisesti Rintanen, toki kaavia vielä kesken, mutta jos saa jotain veikkailla, niin näin se varmaan tulee menemään. Mutta katsotaan vielä, miten se menee, kuka meitä vastassa on ja miten pärjätään siellä. Et kaikki laitetaan peliin tietenkin, vaikka tää leikkimielinen kilpailu onkin. Ja, mut, tota, niin, jees, hyvin menee. Lähetään näillä ruopase. Lähetään näillä ruopia, joo. Ei kun ensi kesken. Niin, mutta jos ilmoittautuminen on keskiviikkona, niin Jarkko ilmoittautuu torstai-aamuna. Käyhän se niinkin, pelät tupla maksuhan niin. Vasta. Sehän on rahamiehillä, sillä ei oo mitään väliä. FPD on mun sponsori, mä pistän sen sinne. Laitetaan samaan sponsorin kanssa. Jarkolle on. Siis semmonen, että mitä on. Että tässä on ohjekirja ja sitten Jarkolle oma ohjekirja tässä. Suomi, eli Jarkko, eli Jarkko Suomi. Mitä pitää tehdä? Ilmoittaa tuo Kuopio FDS kilpailu. Mihin mennessä? Keskiviikkoon mennessä. Minkä viikon? Mikä päivä se on? No, keskiviikko, arkipäivä. Minkä viikon keskiviikko? Ensi viikko. Mikä päivä se on? En mä päivän numero tiedä. Kesäkuun puolella. Kumpi meni jatkoon? Tää on sakiaaton Jarkko kanssa aina. Mut ei se, se, voihan se olla, että Jarkko sitä ei vaan ajaa, jos se ei ilmoittaudu tuota. Meillä ei tainnut... Ajaa! Olikohan meillä muuten niin, että ei ollut jälki-ilmoittautumis mahdollisuutta muuten? Tietsä! Ei synttärin lahjakaan vie etuukäteen. Ja vasta sinä päivänä. Näin se. Tulit oikein potkulaualla. Todellakin. Matka on pitkä ja kivinen. Mutta älä pelkää. Matka on pitempi kuin potkulauta, niin me otetaan potkulauta. Siihen ei paljon tarvitse. Metri. Ei ihan sitä. Kaukonen tuli helikopterilla tosta tohon. Joo. Tai itse asiassa ne joutui kävelemään ensin tonne. No niin. Pääsi helikopterin kyytiin. Pötkättää flyykelin päällä. Puuduttaa ihan perkeleesti. Okei. Makaa nyt hetken. Jaha, mennäänkö? Täältä on palkintoja. Semikääriä, eli tää oli se renkaanvaihtoskata. Nopein aika 52 sekuntia ja 88 sadasosaa. No mutta ei tää kuljettaja kyllä varmaan tehnyt siinä yhtään mitään. Vai tekikö? No annetaan palkinto kuitenkin. Teikö sä jotain? Et. Jotenka sä et tuu ainakaan lavalle. Chosen 15! Ja otetaan pojat sieltä lavalle. Mitenkä se nyt sanois sitten? Kokemus ja nuoruuden into.
Elikkä Jarkko Jylhä ja Rintase Juha. Jarkko, mitä veikkaat Jarkko? Ei en mä tiedä. Ei mitään. No Spotteri mitä? En mä sanonut sille. Eikö sä oo sanonut sille? Et se voittaa. Ei se välttämättä. Mä veikkaan mitään mä tiedän. No niin. Katotaan tiettikö. Tämän päivänä Pron voittaja ja 1000 euroa. Juha Rintanen! Oli molemmilta hienoa veto, mutta kyllä pakko sanoa ainakin tuolta tornista, kun mä kattelin, niin Rintanen vaan sillä pienellä kokemuksella veitä, mutta ei ollut huono, antakaa Raikolle tapulan myöskin Jarkko Jylhä. Oli todella hienoa veto Jarkolta tänään koko päivä ja Kuopiossa jatketaan. Ja sitten jatketaan SM-sarjaa seuraavana viikonloppuna Pesämäelle. Minä menen sivuun, antakaa heille Raikolle aplodit ja ottakaa kuvia. Drifting SM-sarja alkaa 17-18.6. Honkajoella, jonka jälkeen kakkososakin... Avi, nyt loppu! Avittakaa! Kaikki on niin kauan ok, et niin alhaalla saa pitää housua, mut reikä ei saa näkyä. Näkyykö se reikällä? Ainakin mun mieli. Sen mä tiedän. Katsotaan kohta. Reikä päässä. Hei. Se olisi viikonloppu ruopimiset ohite. Miten meni kyllä viikonloppu? Ihan hyvin meni. Toiseksi tultiin täällä kisoissa ja pikkusen jäi ehkä kaivelee. Toki mä en nähnyt sitä, mulla oli itsellä muutama virhe tossa omassa finaalivedossa ja oli Rintaselläkin muutama virhe ja näin, mutta niinku pikkusen jäi kaivelle, olisi tehnyt mieli olla kuitenkin ykkönen, mutta ensi kerralla jäi kuitenkin parannettavaa ja näin, että ei siitä pääse mihinkään. Mutta silti saa ihan tyytyväinen olla tähän tulokseen ja oli hauska tapahtuma ja oli mukava tällä ajaa, että oli kyllä niinku silleen kaikin puolin kyllä mukava. Rintanen, en mä niinku huonolle hävinnyt kyllä, että Rintanen on kyllä hyvä kuski ja se on tosi nopea ja kaikkea tämmöstä, että on kyllä niinku... Mut loppukäteen oli aika tasainen Rintasen kanssa. Niin, ilmeisesti. Toki mä en ole itse nähnyt vielä vetoa ja tosi vaikea sanoa, että kun itse näkee ne oikeesti tässä, vaikka tässä YouTube-videolla, niin ne erot voi huomata enemmänkin. Mutta tosiaan moni tuli täällä sanomaan, että oli tosi tasaista. Että... Kyllä. Mut oli kyllä hauska vetää kyllä kaikkien kanssa. Ja... Lähdetään nyt viettää vähän iltaa, on tosi hieno keli täällä. Ja käydään Ojatalo mökillä vähän tossa ja me käymme sitten jossain ehkä muutamalla lonkerolla tuolla jossain ja nauttimassa vähän illasta. Kyllä, mutta meillä vähän lasikuudutkin otti osumaan. Ja... Meillä otti lasikuudutkin vähän hittiä ja auto on ihan törkeä pölyinen likaa niin kuin täällä hiekkapihaa, mutta... Kyllä. Mutta se kuuluu meininki. Mutta koneellisesti ja niin teknisesti kaikki on, toimii. Kyllä, just näin. Ja laitettiin suuttimetkin nyt huoltoon tuossa ja auto vetti sinne Vinssille kyytiin. Ja... Kyllä. Ottakaa meidän somet kaikki haltuun ja tilatkaa tämän YouTube-kanava ja yritetään möhistä ensi kisossa vielä kovemmin. Just näin. Hyvä, kiitos.